Johnny Logan. Ireland, 5 points. Sweden's way in the lead. Now, have we Brussels? Yes. Switzerland, 6 points. We move on to Italy. The 12 points from the Netherlands go to... Welcome to the Eurovision Song Contest 2024. Yes, thank you. Listen, everybody, we're back in Sweden, and I know, don't blame me, even I voted for Finland. But we're so happy that you are back. We really are. Welcome back to Malmö, Sweden's bridge to the rest of the world. My name is Malin Åkerman. See it in your eyes that you don't like to be this way. I know that you're fighting back. Guys like you can't be changed. Should've known that you are a liar, but I look the other way. Should've known. Take a look at yourself, 'cause that is what you need to do. Se on sattumoisin myös Bambin syntymävuosi. Bambi on menestynyt myös biisin kirjoittajana. Suomessa Bambi kävi viime kesänä tekemässä biisin Blind Channelin Aleksin ja Nikon kanssa. Tota biisiä ei ole vielä julkaistu, me jäädään innolla odottamaan. Viisu-biisin nimi on Doomsday Blue. Ja hänen kanssaan lavalle saapuu tanssija Matt Williams. Kävelystä ja puolaksi unissa kävely on kuukävelyä eli lunatic. Lunan kiinnostus astrologiaan menee niin pitkälle, että hän on jopa musiikissaan hyödyntänyt NASAn avaruudesta tallentamia ääniä. Luna on varsin tunnettu Puolan musapiireissä. Hän on kirjoittanut musiikkia paljon muille artisteille ja soittaa viulua ja pianoa studiomuusikkona omilla ja muidenkin artistien. Looking for an echo. I feel it coming. Been here before and never got it right. Baby, I'm hungry. Viisupoimia on Julia, mutta tässä versiossa vaan appiukko ensin syytti Veronikaa noituudesta ja sitten murhautti Veronikan pitäkseen hänet erossa pojastaan. Nyt me voimaan. Sklasni mi korakiny, mi klici na pomoc. Utopim się.
whoop, whoop.